kaunista. Televisio-akatemia palkitsee vuoden parhaat televisio-ohjelmat ja tekijät Kultainen Venla-gaalassa tammikuussa. Katsojat valitsevat jälleen vuoden parhaan TV-ohjelman sekä esiintyjän. Tätä on niin siistiä tehdä! Kiitos! Elämä on ihanaa, ollaan rohkeita. Äänestä suosikkiasi nyt osoitteessa kultainenvenla.fi. Eikä liene se kummallista, että Carmela unissaan löytää tien oman kullan luo, mutta muiden luokse ei milloinkaan. Löytää tien oman kullan luo, mutta muiden luokse ei milloinkaan. Vuodenvaihteen elokuvia Teemalla. Sua katselee niin pitkään muutkin miehet sen kyllä huomaa. Nautin nostalgisesta musiikkimatkasta tuttujen tähtien kanssa. Kulkee vaan, kulkee ja sinne palaa aina uudelleen. Kotimaiset klassikkotähdet torstaisin kakkosella. Onko Suomi amerikkalainen? Amerikkalaisempi kuin tässä muutama vuosi sitten. En nielisi purematta, tai ei välttämättä nielisi ollenkaan tuota. No mä oon Yhdysvalloissa aika paljon reissannut ja mun täytyy sanoa, että Suomi ei onneksi ole amerikkalainen. Verrattuna muihin Euroopan maihin, niin kyllä mä sanoisin, että joo. Skottisairaalan potilaaksi ilmestyy kuolleeksi luultu mies. Are you Nicholas Rossi? Absolutely not. Did you feed your own death? I've never been dead to anyone. Oh my God, Psycho Boy's not dead. He's one of America's most wanted and he's turned up in Glasgow. Hänen piti olla kuollut ja kuopattu. Is the game up for you? The game has just started. Kuka on Arthur Knight? Selvitä se kakkosella ja Areenassa. Taisi meni kaunkki hysnämäsirnuna. Erkki satt. Fritur. Jerina. Við erum ekki að fara að láta veikan mann fá umbyggðasta ráðuneytið. Við þurfum að hafa hann inn. Hann formar í flokknum þínum, forsetinn vill hafa hann inni. Við erum ekkert að fara að gera þetta án hans. Ætlar þú að vera í geðsveiflu þegar við erum að eignast barn? Það gerði. Það er einhver að laga. Who here has ever downloaded something from the Pirate Bay? Quite many hands, about half, and the rest of you are obviously lying. I grund och botten handlar det här om kampen för ett fritt internet. Sverige håller på att förvandlas till ett piratparadis. In your face, Hollywood.